Mä olen Sari Huusko ja toimin tuolla tosiaan samassa yksikössä kuin Karoliinakin. Ja mun aiheena tänään elintarvikke- ja vesivälitteiset epidemiat. Ja tällä alueella mä siellä tosiaan teen työtä tuolla yksikössä. Mulla on tarkoitus teille nyt aluksi puhua hiukan taustatietoa asiasta. Ihan tämmöisiä yleisiä voi olla, että niitä aiheet on sivuttu tässä jo, kun on epidemioita mainittu. Ja sitten käydään yksi semmoinen tapauskeissi tässä läpi. Ihan alkuun epidemian määritelmä. Tiettyjä tautitapauksia todetaan tavanomaista enemmän jonain ajanjaksona tietyssä väestössä tai tietyllä alueella. Ja kun on kyseessä elintarvike- ja vesivälitteinen epidemia, niin tietysti näillä on sitten yhteinen elintarvike- tai vesialtistuslähde. Ja kun epidemia havaitaan, lähdetään selvittämään epidemiaa ja pitää muistaa, että se on aina monen eri tahon yhteistyötä, nämä epidemiaselvitykset. No miksi elintarvike- ja vesivälitteisiä epidemioita sitten selvitellään? Tietysti se päätavoite on sen epidemian leviämisen ehkäisy. Pyritään selvittämään tartuntatapaa, tartuntalähdettä ja alttiina olevaa väestöryhmää. Meillä on tärkeää, että meillä on nopeat ja oikein suunnatut ne torjuntatoimet, esimerkiksi hygienian korjaus, takaisinvedot ja kuluttajavalistus. Se, että me selvitellään epidemioita, niin tietysti me saadaan tietoa uusia käytäntöjä ja suositusten tueksi ja estetään sitten samankaltaisten epidemioiden uusiutuminen. Tämä on Suomessa lakisääteinen velvoite, mennään siihen kohta hiukan tarkemmin. Ja toki se, että kun me selvitellään epidemioita, me saadaan harjoitusta valmiuksien kehittämiseksi ja me pystytään varautumaan sitten tämmöisiin vakavien epidemioiden ilmaantumiseen. Ja ihan esimerkkiomaisesti muutama semmoinen laajempi epidemia, joka meillä on ollut ja johon THL on osallistunut näihin epidemian selvityksiin. Topi jo tuossa mainitsikin, että meillä on ollut hepatiitti A:n aiheuttamia epidemioita viime vuosina. Kaksi tämmöistä hyvin laajaa kansainvälistä epidemiaa. Ja viime vuonna sitten oli epidemia, havaittiin tämmöinen kansallinen epidemia. Ja välittäjä elintarvikkeeksi tosiaan niin epäillään ulkomaisia pakastemarjoja. Ja Evira on sitten tämän vuoksi niin suositellut, että kaikki ulkomaiset pakastemarjat kuumennetaan ennen käyttöä. Sitten 2012 meillä todettiin Cryptosporidium parasiitin aiheuttamia epidemioita eri puolilla Suomea. Nämä tapahtuivat ravintoloissa ja yhteensä sairastui noin 200 henkilöä. Ja yhteiseksi epidemioita tai yhdistäväksi tekijäksi sitten havaittiin ja todettiin ulkomainen friseesalaatti. Tämän epidemian yhteydessä oikeastaan aiemminkin on jo todettu, että kryptosporidioosi on aika vähän tunnettu, eli se on alidiagnostisoitu tauti, ja jos on tämmöistä pitkään jatkunutta vesiripulia tai voimakasta kramppimaista vatsakipunia, niin kannattaa epäillä kryptosporidioosia. Sitten vähän kauemmaksi, mutta 2010 meillä oli listeriabakteerin aiheuttamat kaksi epidemiaa, joissa epäiltiin sitten kraavisuolatun ja kylmäsavustetun kalan aiheuttaneen näitä epidemioita. Ja silloin sitten kala-alan laitosten valvontaa tehostettiin näiden epidemioiden jälkeen. Meillä oli lämmin kesä vuonna 2014 ja meillä todettiin tavanomaista enemmän uimavesivälitteisiä epidemioita ja osassa taudin aiheuttajaksi todettiin norovirus. Ja sitten tästä syystä niin vuoden 2015 alussa kunnille annettiin ohjeita uimavesivälitteisten epidemioiden ehkäisemiseksi ja selvittämiseksi. No kuka sitten hoitaa epidemiaselvityksen? Ensisijainen vastuu kuuluu kunnan terveys- ja valvontaviranomaisille ja siitä on valtioneuvoston asetuksessa säädetty ja tämä on vuodelta 2011. Mikäli meillä on sitten laajoja epidemioita, niin silloin ohjausvastuu on sairaanhoitopiireillä ja valtion aluehallintovirastoilla, myöskin meillä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella sitten, sekä tietysti Eviralla elintarviketurvallisuusvirastolla. Ihan tämän samaisen asetuksen mukaan kunnalla tulee olla epidemiaselvitystyöryhmä ja tähän työryhmään kuuluu johtava terveyskeskuslääkäri tai tartuntataudista vastaava lääkäri ja tartuntatyyhdyshenkilö. Ja ryhmään kuuluu myös terveysvalvontaa johtava virkamies, kunnaneläinlääkäri
elintarvikkeiden talousveden ja uimaveden laatua valvoa viranhaltija ja vesihuollosta vastaavan tahon edustaja. Ja toki tätä ryhmää voidaan aina sitten täydentää tarvittaessa esimerkiksi laboratorion edustajalla. Mitkä on sitten ne kunnan selvitystyöryhmän tehtävät epidemiatilanteessa? Huolehtia siitä epidemian selvittämiseksi vaadittavista laboratorio- ja epidemiologisista tutkimuksista. Ja tässä kohtaa mä aina haluan korostaa potilasnäytteiden oton merkitystä. Eli jos me halutaan se taudinaiheuttaja saada selville, niin on hyvin tärkeää, että potilasnäytteitä otetaan. Ryhmä tulee huolehtia epidemian hallintaan tähtäävien toimien yhteensovittamisesta ja vastata tiedonkulusta sen ryhmän sisällä sekä ulkopuolelle tietysti tarvittaessa. Myöskin yhteydenpito sairaanhoitopiiriin ja asiantuntijoihin ja muihin viranomaisiin. Ja sitten tiedottaa tarvittaessa vähän laajemmallekin alueelle, väestölle ja tiedotusvälineille. Sekä tehdä nämä ilmoitukset tähän RYMY-rekisteritietojärjestelmään. Katsotaan sitä nyt vähän tarkemmin. Eli kun kunta havaitsee sen epidemian, niin selvitystyöryhmä ilmoittaa ne elintarvike- ja vesivälitteiset epidemiat ja nämä epäilyt mahdollisimman pian THL ja Eviran yhteiseen RYMY-rekisteritietojärjestelmään. Ja kun se ilmoitus on tehty, me saadaan infektiotautien torjuntayksikköön siitä ilmoitus ja me hyväksytään se virka-aikana 2 tunnin sisällä. Ja tästä se tieto välittyy sitten edelleen sairaanhoitopiireille ja aluehallintovirastoille ja Valviraan. Se on tämä kuva tässä, kaavakuva esittää tätä samaa asiaa. Ja samalla tavalla sitten kun epidemia on ohi, niin selvitystyöryhmä laatii raportin tähän samaiseen RYMY-tietojärjestelmään ja se pitäisi tehdä 3 kuukauden kuluttua sen epidemian päättymisestä. No, RYMY-epidemia epäilyilmoitus tehdään aina silloin, jos meillä on kyseessä laitoksessa esiintyvä epidemia, esimerkiksi koulut ja päiväkodit, tai me epäillään kaupallista elintarviketta tartunnan lähteeksi. Aina silloin, jos me epäillään ravintolassa saadun ruokamyrytyksen johtuvan tämmöisestä laajalle levinneestä raaka-aineerästä, ja aina silloin, kun tapauksia on enemmän kuin 5. Silloin, jos kyseessä on tämmöinen erityisen vakavan taudinkuvan aiheuttava tapaus, esimerkiksi botulismi, silloin tehdään jo 1 ja ensimmäisestä tapauksesta tämä RYMY-ilmoitus. Ja perhe-epidemioista silloin, jos epäillään kaupallista elintarviketta tartunnan lähteeksi. Tuossa on alhaalla tuo RYMY-kuvake tai ensimmäinen sivu tästä, kun mennään RYMY-ilmoitusta tekemään. Siinä on punaisella kirjoitettu se ensimmäinen linkki. Sinne kunnat ja selvitystyöryhmät nimenomaan pääsee tekemään ilman käyttäjätunnuksia sen epäilyilmoituksen. Sitten jos haluaa sairaanhoitopiirit, kunnat haluavat niitä tarkkailla ja käydä katsomassa ilmoituksia ja selvityksiä, niin silloin annetaan tietenkin, ja varmasti teillä molemmilla on jo ne käyttäjätunnukset sinne. Ja se on oikeastaan niin, että Evira antaa kunnille ja aveille niitä tunnuksia, ja me THL:ssä sitten annetaan sairaanhoitopiirille ja Valviraan nämä tunnukset. No, RYMY-epäilyilmoituksia tulee noin 70 vuosittain. Vaihtelu on semmoista 50-120, ja noin joka neljännessä konsultoidaan THL. Ja me ollaan infektiotautien torjuntayksiköstä yhteydessä ilmoittaja silloin, mikäli on konsultaatiopyyntö, ja se tarkoittaa sitä, että siinä RYMY-ilmoituksessa voi jo semmoiseen kenttään laittaa sen konsultaatiopyynnön. Siinä on konsultaatiopyyntö THL tai Eviraan. Ja sitten toki, jos me itse huomataan jotain erityistä siinä ilmoituksessa, niin otetaan sitten ilmoittajaa yhteyttä. Me tehdään hyvin tiivistä yhteistyötä Eviran kanssa näissä epidemiaselvityksissä. Ja tässä karttakuvassa on nyt sitten viime vuoden epäilyilmoitukset kuvattuna sen tartuntalähteen mukaan. Meillä oli 52 ilmoitusta viime vuonna. Elintarvikevälitteiset epidemiat kuvattu siellä vihreällä ja vesiepidemiat, joita oli 3 viime vuonna punaisella kuvattu. Sitten ei tietoa, niin näkyy vaaleansinisellä. En tiedä, miten hyvin erotatte sieltä, mutta
Näin. Ja viime vuonna meillä oli yksi epäilyilmoitus, joka liittyi eteläsuomalaiseen turvapaikanhakijoiden vastaanottokeskukseen. Ja käydään pikkusen sitä epidemiaa nyt tässä läpi. Karoliina taisi mainitakin sen jo. Eli viime vuonna 24. marraskuuta eteläsuomalaisessa vastaanottokeskuksessa asukkaita sairastui hyvin äkillisesti vatsaoireisiin ja joukossa oli aikuisia ja lapsia. Se lopullinen sairastuneiden määrä oli 35, altistuneita oli 100. Oireena oli oksentelu ja vatsakipu. Tämä akuutti tilanne oli hyvin haastava, koska siellä oli useita sairastuneita samanaikaisesti. 4 henkilöä vietiin sairaanhoitoon ja lisäksi työvuorossa olleita henkilökunnan jäseniäkin sairastui. Sairaanhoitaja, jonka kanssa mä keskustelin tästä epidemiasta, kuvasi aika sillä tavalla värikkäästi, mutta varmasti ihan totuudenmukaisesti niitä tapahtumia. Mä luen teille täältä nyt, miten hän kuvasi sitä akuuttia tilannetta. Oireet olivat todella rajuja. Ihmiset kouristelivat, tärisivät ja osalla tajunnan taso oli alentunut. Ambulanssirumpa oli melkoinen. Väkeä kaatui oikealle ja vasemmalle ja henkilöitä oli pökertynyt lumihankeen. Virallista tietä apua oli vaikea saada. Sain tuttuja hoitajia auttamaan tilanteessa. Eli me voidaan kuvitella, että aika ikävä tilanne siinä vaiheessa. No, he olivat epäillyt tämmöistä ihan myrkytystä, mutta aika nopeasti sitten se epäily heräsi kuitenkin, että kyseessä on elintarvike- tai vesivälitteinen epidemia. Ja vastaanottokeskuksen henkilökunta oli yhteydessä sitten ympäristöterveydenhuollon valvontayksikköön ja se selvitystyö käynnistyi. Ja me saatiin rymyilmoitus seuraavana päivänä 25.11. Siinä epäilyilmoituksessa ei ollut konsultaatiopyyntöä meille eikä välittömästi Eviraankaan. Myöhemmin kyllä oltiin yhteyksissä. Tosiaan epäiltiin elintarviketta tai vettä aiheuttajaksi. Ja tämä vastaanottokeskus oli tämän tyyppinen keskus, että siellä ruoka valmistettiin pääosin keskuskeittiössä, mutta sitten silloin edellisenä päivänä, 23. päivä, niin asukkaat olivat myös itse valmistaneet ruokaa tämmöistä yhteistä juhlatilaisuutta varten. Ja se tiedettiin, että vastaanottokeskuksella oli oma porakaivo. Tämän selvityksen yhteydessä otettiin elintarvikevesi- ja potilasnäytteitä ja kyselylomake oli toimitettu sairastuneille ja ei-sairastuneille. Tämän työryhmän loppuraportin mukaan sen epidemian aiheuttanut elintarvike oli asukkaiden valmistama kana, vihannes, riisiruoka. Ja näitä johtopäätöksiä tuki muun muassa nämä elintarvike- ja potilasnäytelöydökset sekä tieto virheellisestä ruoan säilyttämisestä. Se taudin aiheuttaja oli Clostridium perfringens. Ja selvitystyöryhmän päällikkö, hän kertoi vielä semmoista yksityiskohtaisempaa tietoa siitä, että tosiaankin silloin edellispäivänä tämä henkilökunta, siis ei henkilökunta, vaan asukkaat, jotka olivat tätä ruokaa valmistaneet, olivat jättäneet sen huoneen lämpöön sen ruoan. Eli se oli ollut koko yön siellä lämpimässä ja tosiaan se oli valmistettu yli 100 henkilölle. Tämän tapahtuman jälkeen vastaanottokeskus sitten antoi toimintaohjeita vastaisuuden varalle ja myöskin tämmöistä elintarvikehygieniaan liittyvää ohjausta. Mä kerron siitä vielä vähän tuonnempana sitten enemmän. No, tämä herättää varmasti kaikennäköisiä ajatuksia ja erilaisia asioita voitaisiin tässä käydä läpi, mutta mä oikeastaan poimin tähän yhden ja semmoisen mun mielestä ehkä tärkeimmän tähän epidemian alkuun liittyvän asian. Eli se tiedon nopea välittyminen eri toimijoiden välillä on erittäin tärkeää, koska se vaikuttaa siihen akuutin epidemiatilanteen hallintaan ja sitten selvitystyöryhmän toiminnan käynnistymiseen. Ja se selvitystyöryhmän rooli on se keskeinen. Silloin kun selvitystyöryhmä saa tiedon tapahtuneesta, meillä on se tieto jo ympäristöpuolella sekä sitten täällä terveydenhuollon puolella. Sairaanhoitopiirin infektioasiantuntijoiden apu epidemiatilanteissa on erittäin tärkeää ja on hyvin tärkeää tehdä se rymyilmoitus, jotta se tieto leviää myös alueellisten ja valtakunnallisten toimijoiden tietoon ja sitten mahdollisuus konsultaatiopyyntöön on THL:n ja Eviran osalta. Näistä on tullut jo mainintoja moneen kertaan, mutta ohjeita ja suosituksia
THL-sivulta löytyy. Ja tässä on oikeastaan kaksi, mitä mä haluaisin kahta oikeastaan niin kuin sillä tavalla korostaa. Elintarvike- ja vesivälitteiset epidemiat THL-sivuilla sekä sitten nämä potilasnäytteisiin liittyvät toimenpideohje löytyy sieltä meidän sivulta. Toki norovirukseen, hepatiitti A:han, salmonella ja EHEC-tartuntojen ehkäisemiseksi liittyvät toimenpideohjeet kannattaa käydä sieltä myöskin lukemassa. Ja mä äsken kerroin teille, että se vastaanottokeskuksen henkilökunta oli antanut niitä elintarvikehygieniaan liittyviä ohjeita, niin teille ehkä sinne tueksi sitten Eviran sivulta löytyy hyvää tietoa hygieniakotikeittiössä, elintarvikkeiden käsittely ja säilyttäminen sekä sitten tämmöinen aika kiva ihan äskettäin julkaistu video, 6 simppeliä ohjeita, joilla voit välttyä ruokamyrkytyksiltä. Se on myöskin englannin kielellä. Ja ei pidä unohtaa WHO-sivuja. Heillä on tämmöinen posteri, 5 avainta turvalliseen ruokaan 87 kielellä. Et uskon, että sieltä joku sitten tärppää. Ja myöskin tämmöinen opetusvideo aiheesta. Ja katsotaan tähän loppuun toi Eviran video, se on aika mukava. Ja sitten jos teillä on kysymyksiä, niin... 6 simppeliä ohjetta, joilla voit välttää ruokamyrkytyksiltä. Hei! Psst. Mun viimeinen käyttöpäivä oli toissapäivänä. Ja biojäteastia kutsuu. Kuuntele tarkasti. Kerron, miten säästyt monelta ruokamyrkytykseltä. Paina nämä 6 ohjetta mielees. 1. Pese kädet huolellisesti ennen ruoanlaittoa. Ja kaikissa sen eri vaiheissa. Pidä lomaa ruoanlaitosta, kun sinä tai lapsesi sairastatte. 2. Käytä puhtaita välineitä. Älä käytä samoja välineitä eri ruoka-aineisiin, kuten lihaan, leipään ja kasviksiin. Tai pese välineet välissä huolellisesti. Muista pestä myös kädet. Silloin mikrobit eivät leviä. 3. Pese kaikki kasvikset. Ne ovat yllättävän yleinen syy ruokamyrkytyksiin. Keitä ulkomaiset pakastemarjat. 4. Kypsennä liha kunnolla. Kokkaa jauheliha sekä lintujen ja porsaanliha täysin kypsäksi. Sen sijaan naudan ja lampaan koko lihan voi jättää sisältä mediumiksi. 5. Tarjoile ruoka heti. Kylmä ruoka kylmänä ja kuuma kuumana. Jäähdytä ylijäänyt ruoka nopeasti kylmässä vesihauteessa tai pienemmissä astioissa ja laita mahdollisimman pian kylmään. 6. Säilytä ruoka-aineet ja ruoka oikeissa lämpötiloissa, niin bakteerit eivät lisäänny. Tarkista myös viimeinen käyttöpäivä ja parasta ennen merkinnät. Oh no! Mussa on salmonella bakteereja. Muista mitä sanon ja heitä mut biojätteeseen. Ciao! Tämmöinen pieni loppukevennys. Kiitoksia. Kiitoksia Sari oikein elävästä ja hauskasta esityksestä. Onko vielä kysymyksiä? Meillä on vielä hetki aikaa, jos jotain on mielessä. Olisiko tämmöisiä hyviä ohjeita eri kielillä olemassa ruoan käsittelystä ja näistä kieliasioista, koska monet turvapaikanhakijat on saamassa myönteisiä päätöksiä, muuttavat pikkuhiljaa omiin koteihinsa. Nyt kun on ollut esimerkiksi meillä syöneet siellä valmista ruokaa, he rupeaa laittamaan ruokaa ja systeemit on ihan toiset täällä kuin kotona, niin kyllä. Ei sitten ole niitä pöydällä säilytettäviä ruokia seuraavana päivänä koko perheellä. Joo. Kyllä. Eli ne WHO-sivut on hyvät. Siellä varmasti löytyy sitten niitä kieliversioita. Koska mä tiedän, että hellalla säilytetään paljon ruokaa, mikä kuvitellaan, että kun se seuraavana päivänä vähän kuumennetaan, niin se on syömäkelpoista. Ei tarvitse jääkaappia pistää. Joo. Olisiko muita kysymyksiä tai kommentteja vielä Sarille? Hei, tuosta kryptosporidiumista voisi kommentoida vain sen verran, että siinä varmaan diagnostiikka on nyt muuttumassa. Että ainakin tuolla Turussa me otettiin just
semmoinen parasiitti PCR-tutkimus käyttö, joka kattaa sitten entameeba, histolyyttika ja kryptosporidium ja giardian. Että jo siinä vaiheessa, kun validoitiin sitä, niin sieltä löytyi useita kryptosporidiumeita, joista ei ollut sitä kryptosporidium värjäystä pyydetty. Ja se on niinku todennäköisesti myös niinku herkempi kuin mitä se värjäystutkimus on, mutta varmaan isompi ongelma. Siis tähän asti on ollut se, että sitä värjäystutkimusta ei ole sitten hoksattu pyytää, että siinä pitää erikseen niinku osata sitä kryptosporidiumia epäillä. Kyllä. Ja Helsingissä on ilmeisesti nyt ollaan aloittamassa myös parasitti-PCR-tutkimus. Hyvä, kiitos. Hyvä tarkennus. Ei näy käsiä enää missään. Jos ei enempää kysyttävää, niin kiitoksia kaikille luennoitsijoille ja kuulijoille tästä päivästä. Oli oikein antoisia ja hyviä luentoja. Hyvää kotimatkaa kaikille.